olen Marky. Minun avulla vihdoinkin lasten tavarat eivät mene sekaisin tai häviä. Ja näin se toimii. Ensimmäisenä valitse yksi hauskoista symboleista. Sen jälkeen aseta nimikirjaimet peilikuvana ja aloita käyttö. Kirjaimia voidaan vaihtaa helposti milloin vain, ja tästä syystä sitä on helppo käyttää useamman lapsen tavaroiden nimeämiseen. Markilla voit leimata suoraan vaaleille tekstiileille ja huokoisille pinnoille. Tai voit käyttää tekstiilinauhaa tummille vaatteille ja itsestään liimautuvia merkkejä tasaisille pinnoille. Wow. Nyt tiedämme, kuka sen omistaa. Muste ja merkki ovat vesipesun kestäviä. Ne voidaan pestä tiskikoneessa ja pyykinpesukoneessa. Ja parasta kaikista. Olemme saatavilla 3 eri värissä. Kaikille löytyy sopiva väri. Marky. Nopein, helpoin ja käytännöllisin ratkaisu varmistaa, ettei tavarat mene sekaisin ja häviä.